Kristenillä oli ikävä alueen vanhaa yhteisöä, naapureita, jotka ilmestyivät oven taakse piparitarjottimineen ja tortillavuokineen. Yhteisiä illanviettoja, joissa isät tarjoilivat grillaamiaan hiiltyneitä hampurilaispihvejä ja äidit varmistivat, että miehillä oli olutta käden ulottuvilla. Korttelijuhlia, joissa retkituoleissa lojuvat vanhemmat seurasivat viinilasiensa takaa, kun kadun lapset pomppivat pomppulinnassa itsensä väsyksiin. Nykyään täällä tuskin katsottiin päin kohdatessa, saati tervehdittiin. Kaikki olivat vakavissaan ja tosissaan. Kaikilla oli mielessä vain menestys, eikä kenelläkään ollut enää aikaa leikkiä. No niin, tervetuloa sukeltamaan meidän kanssamme Piilaakson arkeen eri vuosikymmenillä. Me ollaan täällä kaksi kirja-alan ihmistä. Päivi Pellikouvo, sä oot kirjagrammaaja ja kirjoittaja ja nyt aivan uutena sanataideohjaaja myöskin. Ja sä oot asunut Palo-Aaltossa ja täällä Piilaaksossa. Ja siitä on nyt sitten 30 vuotta. Ja minä, Emilia Suviala, mä olen kirjailija ja psykologikin olen. Ja mä asun nyt tällä hetkellä täällä Palo-Aaltossa parhaillaan. Ja meidän olisi nyt tarkoitus jutella arjesta Piilaaksossa näinä eri vuosikymmeninä, Päivin kokemuksen kautta, mun kokemuksen kautta, mutta myös tämän mun vasta ilmestyneen kirjan Laakson kautta, koska tässä, näin mä laitan sen, niin se näkyy. Tässä Näkyy mun hyvin. kirjassa tämä on episodiromaani ja tässä 8 ihmisen näkökulmahenkilön kautta kuvataan Piilaakson arkea. Ja näitä ihmisiä sitten yhdistää tämmöinen virtuaaliteknologinen laite, mistä me ehkä ehditään tästä vielä lopussa jutella vähän. Ja tämä teos sijoittuu nyt nykypäivään, vaikka nyt tämän kaltaista virtuaaliteknologiaa ei ole vielä olemassa. Mutta tässä nyt sitten yhdistyy tämmöinen historiallinen näkökulma tähän Piilaaksoon sekä tämän kirjan kautta että sitten meidän kokemusten kautta. Ja tuossa alussa mä luin siis pätkän tästä Laakso-romaanista ja siinä tämmöinen Laakson kauemman, tai joka on kauemman aikaa asunut Laaksossa, niin vähän niin kuin nostalgisoi sitä vanhaa aikaa. Ja tämä nyt hauskasti varmaan yhdistyy siihen, mä päästän Päivi sut kohta ääneen, koska Päivin entinen kotitalo täällä Palo-Aaltossa on vain alle kilometrin päässä minun nykyisestä Aivan. kotitalostani. Ja mä kävin ottamassa Päiville kuvia siitä talosta, jotta sä näkisit, että miten se on muuttunut. Ja tässä nyt, niin kun sä luit ton Laakson, niin se on varmaan herätellyt sulla vähän vanhoja muistoja myöskin mieleen. Niin kertoisitko sä vähän, mitä sulla on nyt noussut tässä niistä ajoista? Aivan. Siis ihan aluksi, Emilia, suurkiitos, lämmin kiitos tästä, että pyysit mua keskustelemaan ja ennen kaikkea kiitos aivan loistavasta Laakso-romaanistasi, koska sen kautta, kun mä luin sen, niin melkein niin kuin yhdellä haukkauksella, en meinannut pystyä lopettaa sitä, niin pääsin kyllä semmoisiin nostalgisiin tunnelmiin, vaikka tässä ollaan nykypäivässä ja teknologian parissa, niin mulla nousi todella vahvasti kaikki muistot 30 vuoden takaa. Asuttiin siellä 93-95. Ja sitten innoittamana tästä kirjasta, niin mä kaivoin sitten vanhat valokuva-albumit. Lapset olivat silloin, mulla on kaksoset 1,5-vuotiaita, kun me muutettiin sinne, ja sitten 3,5-vuotiaita, kun tultiin takaisin, niin mullahan oli ihan tämmöinen pikkulapsen elämään liittyvä tai lasten elämään liittyvä nostalgiahetki. Ja nyt tämä on hauskasta, kun sä kerrot tästä tulevaisuuden teknologiasta, niin silloin ei ollut kännyköitä, saatika tällaisia videoyhteyksiä, että olisi voitu pitää yhteyttä. Ja yhteydenpito tapahtui kynällä ja paperilla, eli mä kirjoitin kirjeitä ja onneksi mä olin näin viisas silloin, että mulla on tällainen muistikirja ja kun kirjoitin vanhemmilleni, perheelle, ystäville,
niin mä hoksasin, että mä jäljennän ne kalkkeripaperin avulla, niin mulla on itsellä aivan ihanat muistot. Mä en olisi ehtinyt pienten lasten äitinä tai jaksanut sitten enää iltaisin kirjoittaa, mitä kaikkea meillä on tapahtunut. Niin nyt mä sitten luin nämä. Ja mä oon itkenyt siis liikutuksesta ja muistojen kaikesta ihanuudesta, mitä sieltä tuli. Että tuhannet kiitokset. Tämä on ollut ihan mieletön juttu tämä meidän yhteys. Ja sitten kävit tosiaan katsomassa sitä meidän taloa ja mä siitä innostuneena sit laitoin meidän osoitteen nettiin ja kuinka ollakaan, niin mä löysin sieltä kiinteistövälitysfirman myyntisivut. Talo oli täysin uudelleen peruskorjattu, remontoitu ja pääsin sinne eri huoneisiin sen ilmoituksen avulla. Ja huonejärjestys oli ihan sama. Mä Joo. muistan takan oikealla puolella oli meidän amerikkalainen joulukuusi. Ja menin takapihalle siinä ja muistelin meidän grilli-iltoja, juuri näitä, mitä sä luit tässä alussa. Miten naapurit tuli yhdessä ja oli grilli-iltaa, jossa välillä makkarat palo, mutta oli mukavaa. Eli todella paljon heräsi kaiken näköisiä vanhoja asioita 30 vuoden takaa. Eli Niin. mahtavasti olet kuvannut, koska näin niin kuin elävästi tämä kaikki tuli mulle mieleen, että ihan mieletön matka. Mä en ole käynyt siellä sen jälkeen. Meidän Joo. poika on käynyt, mutta mä en ole Joo. itse käynyt, mutta nyt mun on kyllä pakko jo tulla, kun mä Kyllä. tunnen siellä nyt Emiliankin, niin mä tulen käymään. Tule tänne meidän takapihalle grillaamaan Mä sitten. tulen sinne. Kiitos kutsusta. Tämä laitetaan korvan taakse. Joo, paitsi tämähän nyt tässä kirjassakin vähän viitataan siihen, että ehkä se tietynlainen yhteisöllisyys on vähän ainakin muuttunut, mutta et Mm, palataan ehkä siihen, kun puhutaan tuosta tarkemmin. Mutta tosiaan mä laitoin kysymyksen, että tuonne someen, että jos ihmisillä on kysymyksiä, ei nyt tullut ihan valtavaa kysymysvyöryä, mutta tämmöinen kysymys tuli, että miten Piilaakso näyttää Päivi, sun näkökulmasta mm, kirjan perusteella muuttuneen sitten 90-luvun ja musta tuntuu, että se on niin laaja kysymys, että me varmaan nyt tavallaan käsitellään sitä kaikkia tässä nyt, kun meillä on tämmöisen vähän niin kuin kolmen eri teeman kautta, eli mm, tämmöinen arkinen sosiaalinen elämä ja sitten hieman noista kulttuurien kohtaamisesta ja ehkä vähän yhteiskuntaluokistakin. Ja sitten vielä, toivottavasti ehditään vielä vähän puhua tuosta teknologiasta arjessa, niin kuin sanoit, että sehän on ihan mieletön muutos, jos mm. 90-luvulla, että ei ollut vielä edes kännykkää. Aivan. Niin Joo, se niin kuin yhteydenpito ja kaikenlainen kommunikaatio on ollut todella erilaista. Mutta joo. mennään nyt asiaan, jotta ehditään. Vähän puhutaan aluksi tuosta amerikkalaisesta ja nimenomaan kalifornialaisesta elämänmenosta, koska kun on asunut tuolla myös itärannikolla, niin se tuntuu vähän kyllä eroavan toisistaan. Ja tästä niin kuin suomalaisesta näkökulmasta, että jos mä nyt nopeasti itse vähän sanon tästä ennen kuin Päiviltä kysyn, niin tänne Kaliforniaan semmoisia arjen sosiaalisia asioita, mitä mä huomasin, on heti se niin kuin semmoinen elämänletkeys ja ystävällisyys ja tietynlainen semmoinen hengellisyys. Musta tuntuu, että se hippi tavallaan semmoinen kulttuuri jollain tavalla elää kuitenkin, että mähän rupesin heti, tai nyt ihan heti, mutta rupesin meditoimaan sitten Oho, joo. täällä kun tänne tulin, että joku tässä paikassa on, että se niin kuin herättää semmoisen halun. Ehkä se on luonto, en tiedä. Ja Mm. sen tietynlainen näkökulmien avautuminen, että hei, tuommoistakin voisi kokeilla ja semmoista avarakatseisuutta, että kun mä oon aina ollut aika silleen tieteellisesti, haluan ajatella asioita hyvin tieteellisesti, niin se on ehkä avannut mulle semmoista tietynlaista toisenlaista näkökulmaa. Ja sitten musta tuntuu, että musta on tullut myös sosiaalisempi. Tosiaan, mutta tosi siinä voi myös olla se, että mä oon kasvanut ihmisenä tässä 10 Niin. vuoden aikana anyway, mutta tämmöisiä asioita mä oon huomannut, että mitä sä muistelet silloin 90-luvulla, kun sä tulit tänne, niin siitä sosiaalisesta elämästä, mikä kiinnittyi sun huomion verrattuna suomalaiseen kulttuuriin? No ihan allekirjoitan kyllä noin kaikki. Toi henkisyys, tällainen mietiskely, kaikki, se ei ollut niinkään ehkä silloin pinnalla vielä, mutta Joo. mikä minun teki vaikutuksen, niin ihmiset elivät todella terveellisesti, eli oli tämmöinen oman fyysisen hyvinvoinnin, eli semmoinen hyvinvointi oli tosi niin kuin tärkeässä roolissa, että käytiin juoksemassa,
syötiin luomuruokaa jo silloin, eli se oli siellä niin kuin tullut jo todella paljon aikaisemmin kuin tänne Suomeen. Siellä oli helppo olla. Ihmiset on todella ystävällisiä, sosiaalisia. Koskaan ei jätetä ketään yksin nurkkaan. Ei tullaan aina juttelemaan, jos nähdään, että joku on yksinäinen Mm. ja otetaan mukaan. Mutta sitten mä sain niin kuin vähän kantapään kautta kokea tällaisen, kun oli tottunut suomalaiseen vähän jäyhempään, mutta semmoiseen hyvin niin kuin selkeään sosiaaliseen koodistoon. Eli kun kutsutaan kylään, niin sit se tarkoittaa sitä, että kutsutaan kylään. Et mulla kävi muutama pettymys ennen kuin ymmärsin, kun jossakin puistossa pienten Mm. lasten äidit sitten oli ystävällisiä ja sanoi, että hei, on kiva nähdä, että nähdään tässä Mm. joku päivä. Ja no mä sitten odottelin sen lankapuhelimen ääressä sitä yhteydenottoa tai sitten kuikuilin siellä puistossa, että josko ne nyt sitten tulisi ja kutsuisi. Ja sitten kun kävi tämmöisiä pettymyksiä muutaman kerran, niin sitten mä ymmärsin, kun tuli oikea kutsu. Ensimmäinen oikea Joo. kutsu, Joo. jossa kerrottiin mulle, että ensi torstaina kello 15 Joo. nähdään tuossa ja tuossa kahvilassa. Niin Joo. silloin se tarkoitti sitä, eli siinä piti opetella tällaiset vähän niin kuin uudenlaiset sosiaalisen kulttuurin säännöt. Ja toi Joo. oli hyvä, Emilia, mitä sanoit, että nyt puhutaan Kaliforniasta ja nyt Joo. puhutaan vielä Kalifornian Palo Alton kaupungista. Mm. Se on siis aivan pieni murto-osa, että me ei voida puhua Ei, amerikkalaisuudesta ei, eikä edes ei kalifornialaisuudesta. varmasti. Eli me katsotaan, että tämä tarvii kaikkien nyt, jotka on tässä kuuntelemassa, niin muistaa sen, että nyt ihan mikroskooppisen pieni otos on tässä, että se on niin valtava maa ja siellä on niin paljon kaikkea erilaista, mutta nämä kokemukset on nyt ihan samoja, mitä sanoit, että Joo. Joo. sitten semmoinen, sä sanoit yhteisöllisyyttä tai Mm. sitä, että kutsutaan, että se on vähentynyt. Se oli tosi pinnalla silloin, kun me oltiin Mm. siellä 30 vuotta sitten. Joo. Eli se ilmeni monessa eri asiassa. Eli esimerkiksi oli nyyttäreitä, aina potluck, kaikki toi sinne, mitä halusi tuoda. Ja mäkin vein äiti-lapsi tapaamisiin eksoottista lihamakaronilaatikko, joka oli valtava saksee. Voin kuvitella, joo. Niin, joku näin, se oli Joo. niin kuin hauskasta Joo. just kun sä oot ulkosuomalaisena jossakin, niin sellaiset asiat, mitkä sulla on ihan itsestään selviä, Mm. niin ne onkin toisille eksoottisia, kuten esimerkiksi lasten talvihaalarit. Siellä on aika Juuri. lämmintä, mutta talvella oli viileitä ja heillä oli siis Mm. talvihaalarit ja kaikki ihaili, että miten mahtava keksintö. Ja omat lapset Ja, palelivat shortseissa ja mä sanoin, että ja. kannattaa laittaa tämmöiset haalarit, nämä on lämpöiset. Joo, joo, mekin ollaan Karilan piirakot on ollut, mitä on opetellut täällä tekemään, niin on ollut kyllä sukseen. Ja toi mokkapalat. Joo, suomalainen mokkapala aina. Joo, ja se on kyllä, toimii näköjään missä tahansa. Kyllä, kyllä. Joo. Oliko sulla vielä tosta vai hypätäänkö sitten vähän tuohon No hypätään, työelämän puoleen? niin, ehkä hypätään vähän työelämän puolelle, kun siellä tulee sitten näitä samoja vähän niin kuin kuitenkin tulee tätä Joo, sosiaalista elämää ja joo. tätä. Joo, että mä ajattelin, että mä luen tähän väliin tuosta Laaksosta semmoisen lukunäytteen työelämästä naisena. Tässä on Marilyn-niminen henkilö, joka on teknologiayhtiön markkinointijohtaja. Ja se onkin kinkkinen rooli olla naisena ja ehkä äitinä, jos haluaa äidiksi. Mutta mä luen nyt pätkän ja jutellaan sitten. Töissä ei ollut tiedetty hänen tilastaan. Raskaus ei ollut näkynyt vielä ulospäin, eikä hän itsekään ollut tiennyt, mitä asiasta olisi pitänyt ajatella. Brianille uutinen oli ollut iloinen yllätys, mutta Marilynin näkökulmasta kysymys oli huomattavasti monimutkaisempi. Ei teknologiamaailman huipulla ehtinyt pumppailla rintamaitoa kahvitauolla, saati palata kotiin illalliseksi. Edetäkseen urallaan hänen oli hyväksyttävä, että työ saneli muun elämän ehdot. Joo, tämä on niin kuin, mä en ole itse ollut niin kuin kodin ulkopuolisessa työelämässä, että on ollut kirjailija täällä koko ajan, mutta niin kuin muuten sivusta katsoneena, niin mun oma kokemus on, että tästä yhteiskunnassa on tosi hankala saada kaikkea, niin kuin Mm, sanotaan, että nainen, ja valitettavasti se on yleensä nainen, että voisi olla, toteuttaa sitä vanhemmuutta,
ja sitten olla niin kuin hyvin menestyvä urallaan. Et jotenkin se aina menee siihen, että pitää valita jompikumpi, ja valitettavasti näin täällä on, että täällä on todella paljon korkeasti koulutettuja äitejä, jotka ehkä haluaisi tehdä myös töitä, mutta et se vaan sitten he jää kotiin hoitamaan lapsia. Kyllähän he siitäkin nauttii, mutta sitten se toinen puoli tavallaan sit elämästä jää ainakin hetkeksi niin kuin tauolle. Et kyllä mä edelleen koen, että varmaan Suomessa työelämä on haastavaa, mutta että se on niin kuin mahdollista semmoinen paremmin sen kodin ja työn tasapainottelu, sen välillä tasapainottelu. Miten sä, Päivi, 90-luvulla, oliko se jotenkin erilaista täällä tai mitä sä koet? No, mä olin tietenkin olin kahden pienen lapsen kotiäiti, niin yllättäen mä sitten olin paljon tekemisissä juurikin samassa tilanteessa olevien amerikkalaisten ja todella ympäri maailmaa tulleiden äitien kanssa, Mm. koska se oli jo silloin sellainen keskus, sinne tuli näihin teknologiayhtiöihin vaihtotyöntekijöitä yliopistoon ja muualle, niin siellä oli, monet olivat juuri tässä samassa asemassa kuin minä, eli hoitivat kotona lapsia, että me ei niin hirveästi juteltu siitä edes siitä työelämästä. Se työelämä näkyy tietenkin meidän arjessa, kaikkien äitien arjessa siinä, että isät teki pitkää päivää. Eli Mm. siellä on se tehokas tai pitkiä päiviä tehdään ja ollaan niin kuin sen työ on todella tärkeä. Ja sitten se mies, kun oli siellä työelämässä, niin sitten se naisen rooli oli, oli erilainen kuin silloin jo Suomessa. Et sen huomasi, että Suomessa kylläkin työssä käyvät äidit ovat niin kuin enemmistö. Mutta tämä oli vähän poikkeuksellinen tilanne tietenkin, koska nämä tutut, joihin tutustuin siellä, niin heillä oli just tällainen, että he olivat tulleet miehen työn niin Mm. kuin perässä sinne. Että se on vähän eri. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin harvemmin ei sieltä tainnut yhtään ainoa isää päiväsaikaan näkyy. Että äiti olisi ollut töissä Joo. ja isä olisi ollut se koti-isä. Että se on varmaan edelleenkin on hankalaa, mutta luulisin, että äitien työssäkäynti on lisääntynyt siitä, mutta en osaa sanoa. Mm. Joo, joo. Joo, mutta joo, ja tuohon liittyen tuli semmoinen yksi kysymys vähän mutkan kautta, niin kuin tuosta just nimenomaan tästä Marilynin hahmosta, että se tuntui jotenkin, ilmeisesti ainakin tästä lukijasta jotenkin ö, aidolta, ja oli kysynyt, että perustuuko hän johonkin tosielämän ihmiseen, mutta se, mitä mä oon tosiaan tarkkaillut sivusta, niin se, että naisten varsinkin se pääseminen sinne teknologiayhtiöiden huipulle on harvinaisempaa. Ja sitten kun siellä ollaan, niin siellä todellakin tarvii ehkä sit olla vielä 110% Joo. valitettavasti, että ja omaksua tavallaan semmoiset miesten maailman säännöt. Et Mm. se on tavallaan ehkä semmoinen, no se on ainakin huomio. Ehkä mä en nyt arvota sitä millään tavalla. Joo, Mut- varmasti pitää paikkansa. Se oli tosi koskettava just se, kun sä kerroit tästä Marilynin ajatuksista ja siitä, että miten hän joutui niin kuin ihan tunteensakin kaikki, niin kuin, ja hän ei kertonut mitään työpaikalla, että mistä oli kyse, kun hän jäi pois. Ja sitten hän siellä kuitenkin, ei paljasteta liikaa, Mm, ettei me piloille uusille lukijoille lukukokemuksiin, mutta oli todellakin todella hienosti päässyt siihen hänen pään sisäiseen ajatteluun, miltä tuntuu olla kovaa uraa tekevä nainen. mm. Että se oli taitavaa ja kosketti ihan sitä, se kun luki sen kohtauksen, tai siis useampia ajatuksia hänestä, niin kyllä, mutta lukekaa kirja, niin tiedätte, mistä Mitä keskustelemme. tapahtuu? Joo, Kyllä. eli tuosta vielä, kun tavattiin tässä ennen kuin nyt tämä video tässä tehtiin, niin puhuttiin myös noista Laakson tavallaan eri, sillä tavalla ehkä kerrostumista ja historiallisista kerrostumista, mutta myöskin näistä niin kuin ihmisistä, missä niin kuin eletään aika erilaisissa todellisuuksissa. Kun tännehän on aina tultu Kaliforniaan, niin kuin kultaryntäys on ollut, ja myöhemmin Mm. sitten tuli nämä teknologiset innovaatiot, jotka on vetänyt tänne ihmisiä niin kuin,
parempaa elämää kohti tavallaan, niin mä Kyllä. itse jotenkin ajattelin, että mä lähdin kirjoittamaan tätä Laaksoa silleen, että mä halusin kirjoittaa tavallisten ihmisten elämästä Piilaaksossa. Kukaan nyt ei tietenkään ole mitenkään tavallinen, kaikilla on ne omat tarinansa. Ja kaiken tämän teknologisen innovoinnin ja tämmöisen loistelijan elämän niin kuin varjossa. Että täällähän on paljon semmoisia manuaalista työtä tekeviä, koska ihmiset tarvitsee putkimiehiä ja ne tarvitsee kahvilatyöntekijöitä. Ja jossain niidenkin tarvii täällä elää niin se vähän, tai kiinnosti mua niin kuin näyttää sitäkin puolta, mutta sittenhän tuli myös tämä teknologiakerros väistämättäkin, koska sitä on hirveän vaikea kuitenkaan välttää täällä. Mm. No nyt jatketaan teknologiasta Piinlaakson arjessa. Ja mä luen pienen pätkän, koska tässä esitellään sitten vähän tätä M-virtuaalilaitetta. Tämän virtuaalilaitteen nimi on M. Tavallaan miltä se käyttökokemus tuntuu. Ilmeisesti laite käynnistyy automaattisesti pukiessa, koska yhtäkkiä hän seisoi keskellä kaunista merenrantamaisemaa. Ensin näkyviin tuli valkoinen pupu, joka loikki sinne tänne, kunnes saavutti yksinäisen sypressin rantatörmällä. Hetkeksi pupu jähmettyi, ehkä tähyämään valtameren horisonttia, ehkä haistelemaan vaaran mahdollisuutta. Trudy ei ollut varma. Hän tunsi tuulenvireen ihollaan, haistoi meren tuoksun ja näki valtameren mylläävän alapuolellaan. Hän tajusi, ettei ollut aikoihin ajanut kukkuloiden yli valtameren rantaan ja kokenut, millaista oli juosta auringon kuumentamassa hiekassa, kylmien aaltojen näykkiessä nilkkoja. Kun pupu hyppäsi sypressin juurien välistä maan alle ja hävisi, Trudy tunsi kehossaan muljahduksen. Kuin maan vetovoiman viemänä hänet imaistiin eläimen perässä pimeään kuiluun. Eli tässä vähän hypätään niin kuin tämän kannen mukaisesti kaninkoloon sitten tämän M-virtuaalilaite laite päällä. Ja mä ehkä ihan lyhyesti voin kertoa tavallaan tästä laitteen kehittelystä tai ideoinnista, koska tämmöistä laitettahan ei oikeasti ole olemassa. On kaikenlaisia virtuaalilaseja, missä on tämmöiset käsiohjaimet, mutta ei nyt ainakaan toistaiseksi vielä sellaista, missä olisi tämmöiset hajureseptorit, joka olisi tämmöinen multisensorinen siinä mielessä, että siinä on myös haju mukana ja myös tunto. Eli tämmöinen taktiilikangas, jossa voi niin kuin tavallaan sit koskettaa toista pitkän matkan päästä. Ja mä jotenkin, mua viehätti tämmöisen kojeen keksiminen, jossa voisi niinku simuloida sitä hyvin vahvasti sellaista oikeaa face-to-face kanssakäymistä. Mutta niin kuin tässä nyt edetään tarinassa, niin kaikki ei ole niin yksinkertaista, niin kuin yleensä elämässä ei olekaan. Ei muita niin kuin teknologisia asioita. Täällä on tämmöiset robottiautot, mutta tämähän on ihan, se kuulostaa jotenkin kauhean dystooppiselta, mutta sehän on ihan nykypäivää. Eli silloin kun mä vielä kirjoitin tätä kirjaa, niin silloin vielä tavallaan nämä miksi niitä nyt sitten kutsutaan itseohjautuvat autot. Mm. Siellä oli aina tämmöinen niin kuin kuljettaja siinä, niin kuin kuitenkin tavallaan varulta, mutta ne tavallaan harjoitteli niitä reittejä. Ne kulki tuossa koko ajan täällä ympäri niin kuin uudestaan ja uudestaan näitä katuja täällä, niin kuin tämä Ray kuvaa tässä omassa tarinassaan. Ja mutta nyt, ihan nyt on ruvennut tulemaan niitä, että ne autot ajaa siellä, siellä ei ole ketään. Ja se on Oi, aika friikkiä. oi, Mä uskon. oon yrittänyt nyt tuolla, että saisin otettua videokuvaa, että kun se todellakin, joskus siinä on edessä siinä pelkäjän paikalla Mm. tyyppi, mutta siinä kuskin paikalla ei todellakaan ole ketään. Et se on semmoista aika dystooppista, mutta moni muu asia täällä on vielä todella aatamin aikaista. Shekit Mm. vielä käytössä, ja kun oli Vieläkin. pandemia, kyllä, jotenkin ne Joo. tykkää niistä. Pandemian aikaan, niin kun koulut siirtyi, meillä oli vuoden niin kun, koulut kiinni täysin, niin hyvin hitaasti sitten lähdettiin kehittelemään näitä etäyhteyksiä ja muuta. Ja no sä opettajana nyt tietenkin tiedät tätä, mitä se Suomessa on ollut, mutta mä olin yllättynyt kuin, niin kuin aatamiaikaista. Kaikki tuommoinen meidän ihmisten arjessa olevat asiat. Et ne jo suunnittelee siellä hienoja juttuja, mutta ne ei Mm. välttämättä tule tähän niin kuin meidän Ne ei arkeen. näy arjessa, joo. Suomessa mentiin 1,5 vuorokaudessa.
Niin siirryttiin just, joo, ei tapahtunut etäopetukseen. täällä, niin Myös ei todellakaan. ekaluokkalaiset, jotka eivät osaa lukea eivätkä Joo, kirjoittaa joo, vielä joo. kaikki, niin Et, se oli ihan ihme, mitä tapahtui täällä, mm, mutta vaati veronsa kyllä, että niin, se niin, oli rankkaa aikaa, mutta näin se menee. Ajatellaan, että teknologian keskuksessa kaikki niin, tapahtuisi sormia ei, napsauttamalla, niin ei ei se olekaan todellakaan. ihan. Ei Joo, se ole, että siinä näkyy myöskin nämä tavallaan nämä taskut ja siilot, että täällä eletään kuitenkin mm, ihmiset elää aika erilaisissa todellisuuksissa. Että ainoastaan maksamiseen, no Apple Pay nyt on, että puhelimella voi maksaa, mutta kun Amazon ruokakauppa, ei Amazon ruokakauppa, kun Whole Foods ruokakauppa, jonka Amazon on ostanut siis, niin siellä mä näen kyllä sellaiset, että siellä olisi voinut niin kuin maksaa kädellä. Mä en oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Että mä ymmärrän, että siellä kellolla voi maksaa, sillä Apple-kellolla, mutta jotenkin kämmenellä. Että kyllä täällä niin kuin koko ajan jotain tapahtuu, mutta hyvin myöskin kivikautista siinä mielessä moni asia vielä. niinpä, joo. Miten siellä No, 90-luvulla? no mun tarvii hei sanoa tähän ihan alkuun heti, että hae nyt ehdottomasti patentti tälle sun M-keksinnölle. Ei tiedä kuule minkälainen uusi teknologia jätti tulee tästä sun puvusta, minkä sä kirjassa kehität. Eli katoppa nyt tarkkaan, nyt saa vihiä joku, kun tämä varmaan käännetään Niin, jossain kohtaa kyllä, englanniksi, niin pitää on tarkkana. trademarkata nyt vähintäänkin. Trademarkkaa tämä kirja nyt ensimmäinen kuule kohta näin. Tota, no silloin ei ollut, niin kuin sanoinkin tuossa aikaisemmin, niin ei ollut kännyköitä, mutta oli vähän niin kuin tällainen mobile phone, koska meillä oli seinässä kiinni oleva puhelin, ihan siis tämä lankapuhelin, mutta siinä oli noin 10 metrin johto. Eli Joo. siinä pystyi liikkumaan ja voit arvata, kun pienet kaksoset pyöritteli sitä johtoa, niin se oli aika useasti sellaisessa yhdessä möykyssä, että siitä ei paljon niin kuin lähdetty pitkälle. Jossain leffoissa ja sarjoissahan näkee, kun ne vaeltaa, siis jossain just 80-luvun sarjoissa, niin se Joo. oli niin kuin pikkasen pysty liikkumaan sen puhelimen kanssa, mutta Okei. ei näin kuin nykyään. Ja no silloin Suomeenkin oli tullut jo tällaiset seteliautomaatit pankkeihin, mutta Joo. tuolla se oli sitten vähän kehittyneempi, että pystyi niinku niitä shekkejä sinne Joo. tallettaa ja hoitamaan kaiken näköisiä. Eli se oli semmoinen ensikosketus, kun mentiin luomaan pankkitilit, niin sitten meillä opetettiin, että miten nämä ATM-laitteet siellä sitten toimii. Ja Joo. sitten minun täytyy kertoa yksi ihan pikku juttu, missä oltiin Amerikassa jo paljon pidemmällä, kun oli ensimmäinen viikko, kun ollaan siellä ja vähän aikaeroakin vielä vaivasi ja näin. Ja mies alkoi hoitaa puhelimitse sitten meille tämmöisiä paikallisen niin kuin Kelan asioita. Ja hän soitti numeroon, joka oltiin saatu, ja hänellä oli se luuri tässä korvalla, ja hän katsoi minua samalla, ja ilme koko ajan tuli vaan ihmeellisemmäksi, että mitä, ja sitten hän työsi luurin mulle ja sanoi, että en kyllä nyt ymmärrä, mitä tässä pitäisi tehdä. Eli silloin 93 niin oli, että jos haluat palvelua englanniksi, paina 1. Joo. Jos asiasi koskee tätä ja tätä, eli tämä nyt mikä on meidän valitettavasti Suomen nykypäivä, ei saa enää henkilöitä sinne puhelimeen, mutta se oli silloin jo, eli se oli tämmöinen niin kuin teknologinen juttu tavallaan, Okei, niin että se mikä oli liittyy uutta. se oli meille täysin uutta, eli sit, opittiin siihen aika pian, mutta se oli eka kerta, kun joku sanoi, että painetaan jotain numeroita, kun pitäisi puhua ihmisen kanssa ja kysyä, että milloin me voidaan tulla paikalle, niin Joo. tämä oli tämmöinen hauska pieni kulttuurishokki teknologiaan Joo. liittyen. Eihän niitä kauheasti sitten ollut muita asioita. Et silloin elettiin vielä aika lailla suomalaista arkea, niin kuin oli faksit, ei ollut sähköpostia. Sähköposti tuli sitten näiden vuosien aikana. Et mun yksi suomalainen ystäväni, hän oli hyvin jo innoissaan näistä sähköposteista ja hän yritti lähettää meille sähköpostia, mutta se ei sitten onnistunut. Eli kirjeet ja faksit sitten Joo. vaihto sitten saajaa sen sijaan, että ei oikeastaan, se oli semmoista vanhan ajan elämää 30 vuotta sitten vielä, Mm. jos Mm. sanoisin näin. Joo. Joo. Ja sitten ne varmaan niitä innovaatioita siellä jossakin kehitteli, mutta Kyllä.
Niin mitä se on 90-luku, niin en ole uskalla edes lähteä veikkaamaan, mitä silloin Siellä jo suunniteltu siellä. autotalleissa tietokoneita Niin, pienennettiin ja niin, siis mitä kaikkea siellä joo, tapahtukaan. Mutta arjessa, niin kuin sanoit, niin arjessa ei se välttämättä näy ne hienot keksinnöt. Että ne on joku ihan pieni osa jollekin ihmisjoukolle, kun niitä tehdään, joo. näitä uusia keksintöjä. Mutta sun M-asusta voi tulla seuraava iso hitti. Joo, mä jostain mä kummasta kuulin, että kyllä tämmöinen niin periaatteessa sitä ainakin tutkitaan, että miten hajumolekyylejä voi lähettää virtuaalisesti. Mm. Sitten, et ei kai se nyt ihan täysin skifiä ole nämä asiat, mitä tässä on, mutta että onneksi mun ei tarvinnut miettiä, että miten se teknisesti oikeasti tapahtuu. Joo, ja se on tosi jännä, tosi jännä, vähän niin kuin jopa tosi, en sanoisi dystooppinen, mutta semmoinen, että tuli vähän outo fiilis, kun luki, sä olit niin kuvaillut sitä, niin sitä kokemusta vahvasti, että itse Joo, meni siihen tilaan joo. myös, että olet kyllä taitava mielikuvituksen käyttäjä, kun sä oot tällaisen kehittänyt. Ja se on niin kuin lukukokemuksena oli hyvin jännittävä suorastaan, Joo. mutta ei paljasteta mihin kaikkeen se liittyy. Ei paljasteta nyt. Eikä, joo, tosiaan en ajatellut tätä niin kuin dystopiaksi, vaan ihan semmoiseksi mahdolliseksi ikkunaksi nykyhetkeen ja halusin tutkia sitä, miten nämä teknologia vaikuttaa tämmöisten tavallisten ihmisten elämään, että avata sitä hyvin ihmisläheisesti. Mutta nyt ajateltiin, että vielä tähän loppuun voisi lukea hyvin lyhkäisen pätkän, hmm, pätkän tästä Laaksosta vielä ja päättelemme sitten tällaisiin kauniisiin Kalifornian maiseman tunnelmiin. Ihanaa. Mä voisin laittaa tämän teknologiasta puheen ollen soimaan, mutta en laita tämän mun Mm. äänittämän C-kasetin siitä radioasemasta, mitä silloin aina kuuntelimme. Easy listening, se sopii tänne taustalle. Kuvitelkaa, että taustalla soi easy listening, kun Emilia lukee meille tuon viimeisen otteen. Totta, ja vähän ehkä semmoista valtameren pauhua, niin kuin tätä Tyynen valtameren pauhua. Kyllä. Pakattuaan tavarat takaluukkuun, Marilyn käänsi katseensa vielä kertaalleen merelle päin. Juuri silloin aalloissa pilkahti kosteudesta kiiltävä maitovalan selkä. Valas purskautti ilmoille vesisuihkun, jossa pienen hetken heijastuivat sateenkaaren värit. Nisäkäs katosi syvyyksiin yhtä nopeasti kuin se oli ilmestynytkin. Jäljellä oli vain merenpauhu. Marilyn yritti kokea kokemusta sanoiksi, kuin käden heilautus, kuin jäähyväiset, kuin, kuin ihmisen ääriviivat. Kiitos. Kiitos. Monista näistä tunnelmista kyllä pääsee sinne ihan paikan päälle. Eli jos haluatte lähteä kokemaan Kaliforniaa nykyaikana, niin lukekaa Laakso. Joo. Aivan mahtava kirja. Kiitos sulle Emilia, kun olet kirjoittanut meille tämän. Kiitos ja kiitos Päivi todella paljon tästä keskustelusta. Ja meillä nyt tästä poikii, että ehkä me jatketaan vielä tästä. Meillä on paljon vielä puhuttavaa Piilaaksosta ja monista muistakin asioista kirjallisuuden ympärillä. Eli tästä on hyvä jatkaa.